Hei! Tällä videolla tutustutaan e-lukioon ja e-lukiossa opiskeluun. Toivottavasti tämä video antaa eväitä sinulle miettiä, sopisiko tällainen opiskelumuoto sinulle. Äänessä on nyt Ellen Nissinen ja minä työskentelen e-lukiossa koordinaattorina. Minun puoleen voi kääntyä oikeastaan kaikissa e-lukioon liittyvissä asioissa. E-lukiolla on myös oma opinto-ohjaaja Marja-Elina Jaronen, joka ohjaa opintojen suunnittelussa. Minun ja Marja-Elinan yhteystiedot löytyvät e-lukion kotisivulta ja tämän videon lopusta. E-lukio on lukioverkosto, jossa meillä on mukana lukioita ympäri Pohjois-Suomea. Tässä näet mukana olevat lukiot ja näiden lukioiden yhteystiedot löytyy myös meidän kotisivulta. Eikä haittaa, vaikka sinulla olisi pitkä matka tämmöiseen yhteistyölukioomme. Voit hyvin opiskella e-lukiossa vaikka matkoilla tai opiskelijavaihdossa ollessasi, sillä kaikki opiskelu tapahtuu meillä netin välityksellä. E-lukion kouluna tuolla netissä toimii Moodle-oppimisympäristö, jonne saat tunnukset heti ilmoittautumisesi jälkeen. Ja sitten vähän tekniikasta. Millaista tekniikkaa täällä e-lukiossa opiskelu vaatii? Tässä näet oikeastaan kaikki. Tarvitset tietokoneen ja toimivan nettiyhteyden. Lisäksi kuuloke-mikrofonisetti on tosi suositeltavaa. Tämän lisäksi sinun tulee hankkia aina kurssin oppikirja. Ja kaikki e-lukion ensi lukuvuonna käytössä olevat oppikirjatiedot löytyy tuolta meidän kotisivulta. No, millaisia opintoja sitten e-lukiossa voi opiskella? Voit tulla opiskelemaan vaikka vain yhden kurssin, jos haluat valmistautua vaikka pääsykokeisiin tai kerrata jotain tiettyä ainetta. Tai jos olet kiinnostunut jostain kielestä, jota e-lukiossa voi opiskella, niin ilmoittaudu silloin aineopiskelijaksi meille. E-lukiossa on laaja kielivalikoima ja monet valitsevatkin e-lukiosta juuri näitä kieliopintoja. Jos taas unelmanasi on valkolakki, niin senkin tavoitteen saavuttaminen on mahdollista meillä. Voit opiskella aikuislukion opetussuunnitelman mukaisesti koko lukion oppimäärän ja olla näin tutkintotavoitteisena opiskelijana. E-lukiossa nämä kurssit on jaettu lukuvuodessa 6 jaksoon ja yksi jakso kestää noin 6 viikkoa. 5 viikkoa opiskelua ja sitten 6. viikko on koeviikko. Opettajat ovat rytmittäneet opiskelun kurssin sisällä tarkasti viikko-ohjelmaan, jota sinun on helppo seurata. Noin kerran viikossa on oppitunti ja tämän lisäksi sinun on työskenneltävä itsenäisesti ja tehtävä viikkotehtäviä. Oppitunneilla läsnäolo ei ole pakollista, mutta erittäin suositeltavaa, sillä sieltä saat ohjeita viikon aikana työstettäviin tehtäviä. Varmasti asioiden käsittely yhdessä toisten opiskelijoiden kanssa auttaa opinnoissasi eteenpäin. Oppitunneille voit klikkautua kotoa käsin. Linkki niihin löytyy Moodlesta. Katsotaanpa nyt vähän tarkemmin tätä Moodlea. Linkki Moodleen löytyy täältä e-lukion kotisivulta. Ja kirjaudu Moodleen sähköpostiisi tulleilla tunnuksilla. Ja kirjautumisen jälkeen tulee tämän näköinen ikkuna ja täältä mennään tähän omat kurssit -valikkoon. Ja tähän avautuu sinulle näkyviin ne kurssit, joille olet ilmoittautunut ja jotka on nyt juuri menossa. Ja käydäänpä kurkkaamassa sitten tätä terveystiedon kurssia. Kurssin työtilaa tulee ensimmäiseksi näkyviin oppikirjatiedot ja opettajan yhteystiedot. Ja nämä opettajan tiedot on tässä näkyvillä juuri sen vuoksi, että voisit ottaa yhteyttä heti opettajaan ja voit aina kun tulee kysyttävää, niin olla hänen yhteydessä. Ja sitten täällä on myös opettajan videotervehdys ja tässä opettaja kertoo, mitä kurssilla tulee tapahtuun. Ja tämä
Ja tämä kannattaa tosissaan katsoa heti aluksi, jos tämmöinen videotervehdys löytyy. Vasemmassa reunassa näkyy kurssin tiivistelmä. Ja tämä tiivistelmä helpottaa sinua ajankäytösuunnittelussa. Eli tässä näet oppituntien ajankohdat. Tässä on kerran viikossa näitä oppitunteja ja tässä on linkki, josta päästään kirjautumaan mukaan sinne oppitunneille. Lisäksi tässä on nämä kurssikoetiedot ja viikkotehtävien palautusajat. Eli tämä tiivistelmä helpottaa sinua laatimaan sitä omaa suunnitelmaa. Kannattaa ehdottomasti kurssin alkaessa niin laatia itselle semmoinen kalenterin tai puhelimen muistiin nämä aikataulut, että milloin on oppitunnit, milloin on viikkotehtävien palautusajat ja laatia sinne myös itselle aikaikkunat, jolloin tekee sitä itsenäistä työskentelyä. Milloin aikoo lukea Moodlesta tietoja ja milloin perehtyy kirjaan. Koska e-lukion isona etunahan on se, että voit itse valita sen milloin opiskelet, mutta on kuitenkin hyvin tärkeää tiedostaa se, että se on yllättävää, kuinka paljon aikaa tämä nettiopiskelu vie. Ja tätä ajan käyttöä kannattaakin suunnitella ja laatia itselle se ohjelma, että kuinka etenen. Perinteisessä luokkahuoneopetuksessa opettaja voi käydä siinä olkapään takana muistuttelemassa eri asioista, mutta täällä nettiopiskelussa niin se muistuttelu täytyy tehdä aika pitkälti itse. Vaikka opettaja laittaakin viestejä, mutta kyllä siinä paljon jää vastuuta myös opiskelijalle. Eli tämä tiivistelmä on hyvä apu opintojen suunnittelussa ja sen kurssin eteenpäin menemisessä. Mutta sitten varsinainen opiskelu tapahtuu täällä työtilassa alempana, eli täällä on tällaisia lokeroita, laatikoita, joista sitten pääsee tutustumaan tarkemmin kurssiohjelmaan, arviointikriteereihin ja viikkotehtäviin ja niihin opiskeltaviin materiaaleihin. Ja täällä on myös tällä kurssilla oppitunnit laatikko, johon sitten opettaja laittaa kaikki oppituntitallenteet ja oppitunneilla käytetyt materiaalit. Eli kuten huomaatte, niin myös tässä työtilassa on paljon aineistoa, johon pitää sitten tutustua ja suurin osa aineistosta on tosissaan tekstimuodossa, vaikka näitä videoitakin löytyy. Eli Moodle on aika selkeä ja pääset hyvin tässä etenemään, eli opettajat on laatineet tuonne kyllä ohjeet siitä, että kuinka näissä sitten mennään viikosta toiseen eteenpäin. Ja aina jos tulee kysyttävää, niin heti yhteys opettajaan, jonka tiedot on tuossa heti kurssin etusivulla nähtävissä. Ja sitten jos ei löydy vastausta opettajalta, niin sitten tietysti minä tai Opo ollaan apuna. Ja tässä on vielä tiivistetysti tämä Moodlesta löytyvät asiat. Eli tämä Moodle on kyllä hyvä opiskelukanava ja sieltä löytyy kaikki tiedot. No jos tuntuu, että tämä olisi semmoinen sinulle sopiva opiskelumuoto, niin sitten vaan ilmoittautumaan e-lukion opiskelijaksi. Ja se tapahtuu täyttämällä tunnushakemus, ilmoittautumislomake tuolta meidän kotisivulta. Ja huomaathan, että tuossa ilmoittautumislomakkeessa on alasvetovalikko, eli siitä tulee valita se lähikoulu, joka toimii sitten yhteistyölukiona sinun opintojesi aikana. Eli sinne sitten, jos meillä on jollain kurssilla perinteiset paperikokeet, niin nämä kokeet tehdään siellä. Ja myös siellä on opinto-ohjaaja sinun käytettävissä. Ilmoittautumisen jälkeen saat vielä toisen tunnuksen Wilma-järjestelmään. Eli Wilma on meidän opiskelijarekisteri, jossa ilmoittaudutaan kursseille. Ja Wilmasta löytyy meidän tulevan lukuvuoden kaikki kurssit ja sinne niitä klikkaamalla pääset ilmoittautumaan.
Joka jakson alussa ilmoittautuminen tulevalle kurssille päättyy, ja jos et ehdi ilmoittautua määräaikaan mennessä, niin voit olla yhteydessä opinto-ohjaajaan ja kysyä, että vieläkö kurssille mahtuu mukaan. Ja kannattaa varata aika opinto-ohjaajalle opintojen suunnitteluun, jos tämä unelma siitä valkolakista on näiden opintojen tavoitteenasi. Kursseista sen verran, että meillä on kurssitarjotin nähtävillä myös e-lukion kotisivulla. Ja siinä näet allekkain kaikki kurssit aineittain. Eli tässäkin otoksessa näet äidinkieltä ja äidinkielen tarjontaa ja englannin tarjontaa. Eli me käytetään tällaisia kirjainlyhenteitä ja numerotunnistetta aina puhuttaessa eri kursseista. Ja kurssi aloitetaan yleensä 0- tai 1-kursseista ja edetään sitten siitä seuraavaan kurssiin. Eli tässäkin esimerkiksi voitaisiin lähteä liikkeelle äidinkieli 1-kurssista ja sitten edetä äidinkieli 2-kurssille ja seuraavassa jaksossa löytyykin tämä äidinkieli 3-kurssi. Ja sinulla on mahdollisuus valita 4 kurssia aina yhdeltä jaksolta. Ja kurssit kannattaa valita niin, että ottaa ne eri koodeilta. Eli täällä reunassa näkyykin, meillä on B, C, D ja E-koodit, jotka määrittää sitä aikaa, milloin opetusta on tällä kurssilla. Opetusta on esimerkiksi B-koodilla joko maanantaisin tai keskiviikkoisin. Ja se opetus pitää aikatauluttaa kello 17 ja kello 19 välille. Tämä ei siis tarkoita sitä, että opetusta olisi joka maanantai ja keskiviikko aina 5–7, vaan opettaja aikatauluttaa sen niin, että opetusta on mahdollisesti maanantaisin ja se opetustuokio, joka voi olla vaikka 50 minuuttia, niin se sitten sijoitetaan tuon kello 17 ja 19 aikavälille. Eli tämä kurssitarjotin antaa sellaisen suuntaviivan siihen, että milloin tätä opetusta on ja sitten tarkka kurssiohjelma näkyy sitten sieltä Moodlesta. Ja muista, että se oli tärkeää suunnitella myös sitä omaa opiskelua, että milloin sitä itsenäistä työskentelyä tulee tekemään. Tässä nyt lyhykäisyydessään e-lukiosta ja e-lukiossa opiskelusta. Eli jos kuulostaa sekavalta, niin tässä on meidän yhteystiedot. Ole rohkeasti yhteydessä ja jutellaan vielä lisää. Eli e-lukiossa opiskelu on varmasti antoisaa ja myös vaihtelua tuo tämmöiseen perinteiseen opetukseen. Eli tätäkin kannattaa kokeilla. Oikein paljon tsemppiä opintoihin ja ollaan yhteyksissä.